eteinen. Siinä on henkarisysteemiä oikealla puolella. Ensimmäinen makuuhuone, valkoinen katto. Siitä kun mennään eteenpäin, tulee asiallinen vessa. Tästä kun lähdetään vasempaan, niin tulee vaatehuone. Edelleen toinen makuuhuone samaan suuntaan kuin äskeinenkin. Tullaan takaisin tähän vessan kohtaalle. Peilistä vasempaan on kohtuullisen mukavan kokoinen olohuone. Ikkuna takapihalle päin. Oikealla puolella on keittiö. Siinä on liesituuletin asialliset. Jääkaappi. Edelleen tosta pääsee sitten tonne olohuoneeseen. Näkymä tonne takapihalle. Sitten mennään tämmöiseen kodinhoitohuoneeseen, missä on sitten pakastin. Tästä kun lähdetään oikealle, niin tulee suihkutila, paikka pesukoneelle, suihkukulmaus ja sitten sauna 2-3 ihmisen istuttava. Ja täältä kun mennään ovesta ulos, päästään takapihalle. Ei ole naapureita takana, rauhallinen paikka ja tuolta sitten varjoa markkiisin kanssa.